keskialueelle. Puroviivan jälkeen kiekko päätyy. Lassila ei osu tuohon kiekkoon. Ja näin on Jokereilla paikka. Ja avausmaalin tekijänä Antti Keränä. Kuin varkaintua tilanne syntyy. Ossi Väänänen heittää päätykiekon. Lähtee nostamaan vierasjoukkueen hyökkäystä. Hyvä. Siirto laitaan. Santeri Alatalo ampuu. Ja näin on KPK:lla paikka. Jarman Spergin se ei epäonnistu vaan. Keränä pitää kiekkoa. Uudelleen Keränä, joko lähtee Pulkkiselle. Pelataan paikkaa ja Teemu Pulkkinen kiittää. Samalla hetkellä, kun HPK on täysilukuinen, syntyy kotijoukkueen illan toinen täysosuma maalintekijänä upealla tavalla Teemu Pulkkinen. Uudelleen Haverinen. Haverinen jättää Viitaluomalle, mutta Viitaluoma ei tuota syöttöä tai jättöä saa haltuun. Ja nyt tulee Jokerit ja tuleekin muuten todella upeasti. Maalintekijänä Antti Jussi Niemi ja kyseessä Niemelle kauden ensimmäinen maali ja nyt kelpaa hymyillä. Loistava jättö, mutta tuossa tilanteessa kyllä Justin Forrest jäätyy totaalisesti. Jälleen laukoo Pulkkinen. Irtokiekossa on kukapa muukaan kuin Janne Lahti. Ja jälleen maalaa Jokerit lukemat 4-1 maalintekijänä Janne Lahti.